Kuvia Suomesta, osa 30. Akseli Valmunen kuvasi Lapin turistikohteita ja hämmentyi näkemästään 11.3.2018 kasvava osa koirista on niin sairaita, ettei niiden pitäisi elää. HS:n kokoama aineisto kertoo, millaiset sairaudet uhkaavat suosituimpia rotuja 11.3.2018 tilaajille. Nuutajärven kartanosta paljastui postikorteilla tapetoitu leikkiloukko. Löytäjä epäilee, että huoneessa on käyty viimeksi 1950-luvulla. 11.3.2018 biohajoava muovi tulisi kieltää kuluttajilta jopa kokonaan, sanovat asiantuntijat. Ei ole ekologisempi ratkaisu tai vastaus ympäristöongelmiin. 11.3.2018 suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana. 10.3.2018 tervettä koirarotua ei ole, mutta toiset ovat paljon sairaampia kuin toiset. Katso 50 suosituimman rodun yleisimmät terveysongelmat. 11.3.2018 tilaajille ilmastonmuutos koettelee Helsinkiä. Lämpötilan nousu maailman huippua ja tulvat Euroopan pahimpia. Tutkijat ennustavat. 11.3.2018 kolumni. Suomessa on myös huonoja opettajia. Johtuuko se siitä, että he tekevät työtään niin yksin? 11.3.2018 mielipide. Parisuhteessa ongelma ei ole naisen kauheus, vaan sukupuolittuneet odotukset. Nainen ei käyttäydy manipuloivalla tavalla ilkeyttään. 10.3.2018 Espoon erikoismiehet ovat hiertäneet kokoomuksessa jo vuosia, ja nyt Uudellamaalla kuohuu taas. Jäsenäänestyksestä syntyi katkera riita. 11.3.2018 näytä lisää. Lapanen paljasti kohdan, jossa jää oli pettänyt Rasmus Räsäsen alta. Löytöpaikalla ollut vanhempi merivartija näki, että siitä on joku mennyt läpi. 5.3.2018 kuvia Suomesta, osa 30. Akseli Valmunen kuvasi Lapin turistikohteita ja hämmentyi näkemästään 11.3.2018 helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 9.3.2018 mitä tehdä, jos auton ovet eivät aukea eikä se käynnisty kauko-ohjaina vai moni soittaa tiepalveluun, vaikka ratkaisu löytyisi Hansikas-lokerosta. 5.3.2018 myytti Volgan mutkasta on harha. HS:n erikoisartikkeli kertoo, keitä me suomalaiset oikeasti olemme. 3.3.2018 suomalaislääkärit kehittivät vitutusindeksin ja huomasivat, mitä enemmän ketuttaa, sitä lyhyempi elinajan odote. Katso harmittavatko sinua samat asiat kuin muita. 5.3.2018 kommentti. Saara Aalto voitti itsensä kilpailussa, joka ei ollut kilpailu, ja onnistui silti häviämään. 3.3.2018 musiikinopettaja ahdisteli oppilaitaan ja harjoitti osan kanssa seksiä. Yksi uhreista oli pop-tähti Mira Luoti, ja nyt hän ja muut entiset oppilaat kertovat, mitä turkulaisessa koulussa tapahtui. 3.3.2018 tilaajille psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa. Harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 8.3.2018 tilaajille suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana. 10.3.2018 näytä lisää.